Moi! Mä olen Sanni Laakso ja mä aloitan vlogaamisen nyt. Mä teen random fakta-videon, johon tulee 10 random faktaa. Mä tässä samalla videossa yritän keksiä niitä random faktoja. Eli mä en ole ollenkaan suunnitellut tätä videota niin kuin useimmat tubettajat. No, yksi mikä on ihan 100% varma fakta. Mä rakastan kissoja. Ja kissat rakastaa mua. Toinen random fakta. Mä pelaan joka yö puhelimella ennen kuin mä käyn nukkumaan. Kolmas random fakta. Mä luen tosi paljon kirjoja, mutta mun kaverit ei tiedä sitä. Neljäs random fakta on se, että mä aina ihailen salaa jotain laulajaa. Ja mun kaverit ei kuitenkaan ollenkaan tykkää siitä laulajasta, niin sen takia mä haluan salailla sitä. Vaikka kaikkihan tietää, että erilaisuus on rikkaus. Viides on se, että mä oon myös hirveä koirafani. Kuudes on se, että matikan laskuissa mä oon ihan beast eli best, mutta kello ei suju. Seitsemäs random fakta. Mä olen todella useasti todella pirteä ja silleen ja random fakta joku numero. Mä en tiedä, nyt saattaa tulla enemmän tai vähemmän mitä oikeasti näitä kuuluisi tulla. Mutta älkää sitä oikeasti naurako, mutta mulla on ollut 0-vuotiaasta asti pehmolelu. Mä säilytän sitä vieläkin. Ja tässä on tullut ruskea. Mutta älkää please laittako kommenttia, että mä olisin piersut sen päälle. Koska en oo. Tää on vaan niin järjettömän vanha tää jännis. Tai mikä lievopuu. Oisko viimeinen random fakta? Toivottavasti. Eli toivotaan, että on 10. Mä pelaan tosi paljon päivälläkin pelejä ja mä niin kun sanon aina mun kavereille milloin mä oon pelannut ja mihin aikaan ja mikä päivä ja mikä kuukaus. Mä kerron oikeasti siitä mun kavereille, että milloin mä oon pelannut, mikä sekunti, montako sekuntia. Toivottavasti nämä on ihan tarpeeksi hyviä random faktoja musta. Eli lisää faktoja tulee jossain vaiheessa, en tiedä. Mutta yksi fakta teille. Laittakaa kommenttiin oikein mielipiteenne. Kannattaisiko mun jatkaa vlogaamista? Ja nyt mä unohdin melkein sanoa yhden jutun. Tykätkää jos tykkäsit. Jos et tykännyt, niin sitten ei vaan vissiin kannata. Moikka!